Sotilaskoti osallistuu vuosittain Hennala herää maanpuolustustapahtumaan yhdessä muiden maanpuolustusjärjestöjen kanssa. Osallistujat odottavat saavansa aina sotilaskodin munkkikahvit, joista moni lahtelainen on päässyt nauttimaan Hennalan sotilaskodissa. Miltä ne sotilaskodin munkit ja kahvi maistuu? Ainahan ne maistuu hyvältä. Ihan yhtä hyvä kuin niin. Se oli mulle tärkeä harrastus siihen aikaan, että muita harrastuksia ei ollut kuin sotilaskoti. Mä käyn viemässä, jos kerran ovet nyt poikkeuksesta avataan jo kohta, niin täytyy olla kello. Hyvin ihana. Anoppi on mut tähän houkutellut, kun hän oli sotilaskotisisar. Noin ole hyvä. Hän sanoi, että kaikki upseerien rouvat pitää mennä liittyä sotilaskotiin sisariksi. Mikä on muuten sinun lempipaikkasi täällä kaupungintalossa? Ei varmaan oma työhuone voi olla lempipaikka. Että kyllä se on tämä portaikko ja aula. Tässä on niin hieno tämä tunnelma ja väritykset. Tervetuloa. Kiitoksia. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Arvoisat sotilaskotisisaret, tervetuloa Lahden kaupungintalolle. Minulla on ilo ja kunnia Lahden kaupunginvaltuuston puheenjohtajana isännöidä tätä juhlavastaanottoa. Lahden sotilaskotiyhdistys täytti kunnioitettavat 100 vuotta. Tietojeni mukaan yhdistyksen perustamisasiakirja allekirjoitettiin täällä kaupungintalolla 27. päivä tammikuuta 1920. Yhdistys haluaa luovuttaa Lahden kaupungille standardin. Toivotaan, että se missä teillä nämä on. Varmaan ne on jossain todennäköllä. Ja se on ikään kuin merkinnyt siitä, että meidän kaupungintalolla on ollut merkittävä osuus meidän yhdistyksen alkutaipaleella. Ja näköjään vielä edelleen 100 vuoden päästä. Hyvä. Havataan tietysti, kun mä oon vanhoja ystäviä. Kyllä henkilökohtaisesti aina pitää vähän muistaa. Niin toivotaan, että mukista maistuu teet kahvin toki, mikä hyvä, mikä milloinkin. Kyllä. Ihan varmasti. Lämmöllä sydämen nyt Anneli voi havata. Ja kaikki muutkin. Kaikki voi aina havata. Minä tulen odottamaan. Tosiaan täällä on kaupunginlakimies, kaupunkisihteeristö, kaupunginjohtaja ja konserttipalvelujohtaja, jotka on alusta asti tässä valtuuston
13. syyskuuta tarjosi sotilaskotimme alokkaille tervetuliaiskahvit, jonka lisäksi tilaisuuteen oli järjestetty arvokas ohjelma. Tästä mainittakoon erikoisesti sotilaskotimme johtajattaren Ruustina Fanny Seijaksen puhe. Rakkaat uudet tulokkaat. Näinä päivinä, jolloin tuhannet täysin palvelleet, karaistuneet ja päivän polttamat nuorukaiset ovat palanneet koteihinsa Tampereen rykmentin riveistä, olette te taas saapuneet täyttämään asevelvollisuuttanne. Teille alokkaat haluan nyt lausua sotilaskotimme puolesta muutaman sanan tervehdykseksi. Tämä koti on kaiken päivää avoinna teille. Tämä on pystytetty yksinomaan teitä varten. Tämä koti tahtoo korvata teille kotinne, joskin vajanaisesti ja puutteellisesti. Täällä te voitte viettää vapaa-aikanne joko rattoisasti keskenänne seurustellen tai sanomalehtiä lukien, soitellen, laulellen. Kirjastostamme te saatte lainata haluamianne mielenkiintoisia kirjoja. Ravintolastamme te lomahetkinänne saatte pienestä maksusta kahvikupposen ja monenlaista muuta hyvää. Vielä tahtoisin teille kertoa sotilaskodista, että kaikki se työ, mitä täällä teidän hyväksenne tehdään, on vapaaehtoista ja sen ainoana tarkoituksena on tuottaa teille iloa ja viihtyisyyttä. Meidän tarkoituksemme on valmistaa teille työnne lomassa sellaisia hetkiä, jolloin voitte vapautua sotilashuolistanne. Täällä Hennalan sotilaskodissa työskennelleet tuhannet lahtelaiset sotilaskotisisaret ovat tehneet koti-ikävää poteville varusmiehille tästä paikasta kodinomaisen tilan, johon on voinut tulla lukemaan sanomalehtiä, juomaan munkkikahvit, tapaamaan omaisia tai omia tyttöystäviä. Tänä vuonna tästä ansiokkaasta ja pitkästä toiminnasta tulee kuluneeksi pyöreät 100 vuotta. Itsenäisen Suomen alkuajoista asti ovat armeijamme kuvaan kuuluneet myös sotilaskotisisaret. Toiminta alkoi vuonna 1918 vapaaehtoisuuden pohjalta. Ja sama vapaaehtoisuus elähdyttää Sotilaskotiliiton työtä tänäänkin. Liiton ensimmäisenä pitkäaikaisena puheenjohtajana oli Katri Bergholm, ja hänen aikanaan selvisivät yleisön... Päämääränä on kautta vuosikymmenien ollut palvelujärjestönä huolehtia asevelvollisten viihtyisyydestä niin rauhan kuin sodankin päivinä. Talvi- ja jatkosodan aikana oli toiminta sopeutettava sotatoimialueiden jatkuvasti muuttuviin olosuhteisiin. Silloinkin toimittiin aina kaukaista Lappia myöten. Sodan päätyttyä Lahteen tuli kymmeniä tuhansia siirtokarjalaisia Viipurin ja muilta Karjalan alueilta. Sirkka Ilmavirta tuli Hennalaan elokuussa 1945 yhdessä jääkäripataljoona 3 palvelleen miehensä Ension kanssa ja liittyi Lahden sotilaskotiyhdistykseen vapaaehtoiseksi sotilaskotisisareksi. Sotilaskodissahan mä kävin kanssa töissä. Mä olin siellä kirjastossa, katos, että aina mulla piti olla jotain ja töissä siellä kirjastossa niin ja sitten oltiin siellä jouluna, käytiin viemässä aina sairaille sinne paketit sinne, se oli aattopäivänä, niin tuonne sairaalaan. Sotilaskoti järjesti aina ne paketit. Niin. Lahtelaiset ovat onneksi ottaneet hyvin evakot vastaan. Monella paikkakunnalla oli huomattavasti vaikeampaa, koska sodan jälkeen oli kaikilla puutetta melkein kaikesta arjen tarpeesta. Mutta Lahdessa oli välittömämpi tunnelma ja monet evakot ovat sanoneetkin, että Lahti hyvällä tavalla evakot vastaan. Et en vaihtaisi pois sitä aikaa. Ja kun oli lähtenyt tuolta sodan jaloista pois ja tullut sitten sinne, niin kyllä se oli sitä elämän ihaninta aikaa. Ensimmäisissä sodan jälkeisissä eduskuntavaaleissa sisäpolitiikkaan tuli paljon uusia kasvoja. Virta kävi voimakkaasti vasemmalle. Monet 1930... Sotien jälkeen lakkautettiin maassamme monia järjestöjä, joiden katsottiin olevan sotilaallisia. Sotilaskotien toiminta tuolloin oli varsin näkymätöntä. Kyllä se oman leimansa löi tähän, kun oli tavallaan selvitty ensin kaikista sodista ja niistä vaurioista, mitä sitä kautta
ihmiset ja yhteisöt joutuivat kokemaan, niin kyllä pysyttiin hyvin tiiviisti varuskunnan aitojen sisäpuolella ja 50-luvulla muun muassa Sotilaskotiliitosta tuli ohje, että sisarten ei tule esiintyä sotilaskotiformussa varuskunnan aitojen ulkopuolella. On mulle Suomi sulaisin, vaan häne siitä kalliimmin. Sen tuskin tiedän vertaistaa, niin kaunistaa, niin hertaistaa, kuin kulta hänen maa. Sen tuskin tiedän vertaistaa, niin kaunistaa, niin hertaistaa, kuin kulta hänen maa. Kaikkihan oikeastaan oli vähän jännittävää aina, kaikki. Ja sitten semmoisen mä muistan, että Savutien Hellän kanssa, oliko joku vuosijuhla meille, ja sitten Etelä-Suomesta tuli sitten haastattelija. Ja tietenkin istutaan johtokunnan huoneessa ja luetaan, kuinka paljon munkkeja päivässä paistetaan ja kuinka paljon varusmiehille rahaa ja kuinka paljon on kirjastossa kirjoja. Ja oltiin hyvin tommosia jäykkiä ja sitten lähtee tämä toimittaja pois. Ja ainahan meillä oli tapana, että munkkipussi sitten annettiin niin tilintarkastajille kuin toimittajalle. Ja mennään sitten tietenkin keittiön ovesta ulos ja siellä keittiön rappusilla mä sitten, kun oltiin jo vapauduttu, niin mä sitten sanoin näin, että metsässä mummukin on aarre. Ja seuraavana aamuna tulee Etelä-Suomi, suuret otsikot, metsässä mummukin on aarre. Ja mä sitten tietenkin pelästyin kauheasti, että miten Hopealanka suhtautuu tähän, kun oli tämmöinen lause. Mutta tämä oli tämmöisiä pelottavaa ensin, kun mua rupesi jännittämään aamulla, että mitä hän lehdessä lukee, mutta sitten hauskasti se meni. Sotilaskoti oli semmoinen pieni hengähdyspaikka. Siellä pääsi lukemaan esimerkiksi oman paikkakunnan lehtiä. Meikäläinen, joka tuli Tampere-Hämeenkyrö-akselilta, niin Aamulehti oli se lehti, mihinkä mielellään turvautui. Etelä-Suomen Sanomia ei osannut lukea. Uutiset oli ryhmitelty mielestäni väärin. Ainoa oikea lehti siihen aikaan oli Aamulehti. Moi, se on hyvä Pepsi Max. Nyt on vaan tätä. No, säkin käy. Kiitos. Ole hyvä. Kiitti. En tarvitse kuittia. Kiitos. Kyllä se leirillä, kun tulee toi sodeauto käymään, niin kyllä se on aina semmonen ilon hetki. Meillä oli toi Mosa-leiri, se kesti 8 päivää ja siellä kävi pari kertaa sotkuauto, niin kyllä niitä päiviä odotti tosi paljon. Että pääsi vähän ostamaan herkkuja. Ja sitten on ollut Utissa niitä jotain näytöksiä, missä sitten meidänkin sisart on ollut mukana. Niin kyllä siellä, kun me siellä kahvia myydään, munkkeja myydään, niin kyllä siellä jokainen tulee sanomaan niin kuin vanhemmista miehistä, että kun hän silloin ja silloin oli siellä. Eli varmasti on hyvät muistot kaikilla näillä, ketkä on joskus ollut armeijassa, niin on hyviä muistoja sieltä. Ja se, mikä on erityisesti jäänyt mieleen, on se sotilaskotisisarteen, se lämmin tunnelma ja miten he kohtelivat meitä sotilaita. Se on hyvin erilainen kuin sen päivän aikana, jolloin sitten tietysti ollaan alikersantin tiukassa ojennuksessa siellä. Ja sitten kun mennään sen päivän jälkeen sotilaskotiin sitä munkkia hakemaan ja kahvia, niin siellä on hymyilevä, iloinen ihminen tiskin takana, jota ei tarvitse pokkuroida, niin se aidosti latasi siitä akkuja siihen seuraavaan vauhdikkaaseen metsäpäivään sitten.
Mä olin niin otettu, että se oli mulle semmoinen kunnianosoitus, että mä voin kantaa sitä lippua siinä. Lahden sotilaskotiyhdistys on ylläpitänyt tässä rakennuksessa sotilaskotia vuosina 1924–2014. Siihen aikaan rokat syötiin ruokalassa ja sinne mentiin jälkiruoalle oleskelemaan ja pelailemaan. Erinomaista toimintaa, jota suuresti kunnioitan, ja se on yksi jatkumo, joka edelleen saa varusmiehiltä pelkästään hyviä kommentteja. Varuskunnan ja Hämeen rykmentin työ on nyt viety kunnialla päätökseen hyvässä yhteistyössä kanssamme. On aika jättää jäähyväiset Hennalalle ja jatkaa matkaa. Sotilaskotisisarit Päivi, ihan Satu, miltä nyt tuntuu tällaisella historiallisena hetkenä, kun Hennalan varuskunta lakkaa olemasta juuri tänään? Todella haikealta ja surulliselta. Kyllä. Tuossa äsken totesin Päiville, että mulla oli ihan semmoinen olo, kun tulisit hautajaisiin. Ja siitähän se tavallaan on. Kyllä. Se oli todella shokeeravaa, niin kuin sanotaan, tai myöskin tyrmistyttävää. Olin töissä silloin ja seurasin sitä, oli suora lähetys sitten tuosta tiedotustilaisuudesta ja seurasin sitä työkoneelta niin sitten näytöllä. Ja kieltämättä kun se vastaus tuli, niin täytyy sanoa, että kyllä siinä tippa tuli linssiin, eli kyllä ihan selkeästi rupesi itkin, mutta tiedän, että en ole varmasti ollut ainoa. Silloin kun tästä oli, että tämä lakkautetaan, niin eihän me ensin sitä olisi halunnut niin millään hyväksyä, eikä uskoa sitä, ennen kaikkea ei hyväksyä. Mutta niin siinä vaan sitten kävi. Olemme varmasti kaikki kokeneet teidät äärimmäisen läheisiksi varusmiehiksi ja ystäviksi. Ja tippa silmässä nyt joudumme viimeisen kerran muistamaan ajatuksellisesti teitä kaikkia ja sitten näillä muutamilla kirjekuorilla sitten näitä 4 reipasta varusmiestä. Toni, olipa mukava, että sinut valittiin tämän stipendin saajaksi. Teemu. Kiitos. Ja Eili. Se oli sitä koulutusta viimeiseen asti. Mitäs paljon sinä Katriina täällä yleensä niin käyt tekemässä tämän tyyppisiä hommia vai onko tämä nyt poikkeuksellista? Ei, kyllä mä oon tehnyt aika paljon nyt sen jälkeen kun vapaudun työelämästä, kun se on ollut mahdollista, kun päivällähän tätä tehdään. Että kyllä mä oon aina niin tykännyt tehdä tätä työtä. Ja mä oon oikeastaan aina halunnut korostaa sitä, että sotilaskotien järjestössä ne sisaret, niin me ollaan niin tekeviä. Tähän ei ole, me ei ehkä niin hirveän paljon tykätä siitä pönötyksestä, sekin on pakko tehdä, mutta tämä palvelu on se meidän päätehtävä ja siitä sen saa sen suurimman ilon. Minkälaiset työvaiheet sulla aina on, kun sä tulet tänne? No, taikinan teollahan se alkaa ja sitten muotoillaan eri muotoiseksi nuo munkit. Nämä on nyt vaniljamunkkeja, mikä on meidän
meidän tosi suosittu varusmies tykkää tosi paljon näistä. Joo. Tää on niinku meidän leipomon juttu. Ja sittenhän ne laitetaan kohomaan. Ja sen jälkeen sitten paistetaan. Siitä ne nyt on valmiita sitten syötäväksi. Aiemmin aamulla kotiutetut varusmiehet pääsivät nauttimaan ilmaisista munkkikahveista yhdessä muun siviili- ja sotilashenkilöstön kanssa. Tunnelmat olivat haikeat asiakkaille ja myös viimeistä kertaa tutussa ja turvallisessa sotilaskodissa työskenteleville sotilaskotisisarille. Hennalan sotilaskoti tuli pitkän palvelusurani aikana erittäin läheiseksi ja tutuksi. Täällä on juotu yli 30 vuoden ajan Suomen parhaat munkkikahvit. Nyt tuo ovi on pysyvästi suljettu.